Joo, suurin osa tosiaan on täällä tuttuja. Jos on joku, joka ei tunne, niin tosiaan Ojanperä Juhan nimi ja aktiivitoimija Ursassa ja Pori Karhunvartiossa. Tässä on tullut kaikenlaista touhuttua ja tässä oli yksi sellainen projekti, mihin tuli lähdettyä mukaan, oli tämä karhukamera projekti, eli tässä on kyse tämmöisestä automatisoidusta taivaan tarkkailusta, ja ohjelma tai esitys on otsikolla Karhukamera 2.0, karhukameran paluu. Katsotaan tuosta ensiksi vähän sen taustaa ja historiaa tälle karhukameralle. Eli tosiaan, no monethan varmasti muistaa Pori Karhunvartijoiden tämän ensimmäisen karhukameraprojektin, mutta tässä pientä historiaa niillekin, että jos on sellaisia, jotka ei ole niin, tai jotka eivät tiedä tai muista sitä ensimmäistä karhukameraprojektia, niin joo, ensinnäkin tämä meidän karhukameraprojekti oli tämmöinen Pori Karhunvartijoiden vetämä tämmöinen timelapse, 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 sekvenssikuvaus, valokuvausprojekti, joka oli toiminnassa vuosina 2005-2015. Ja siellä oli, tässä projektissa oli parhaimmillaan sitten useita kameroita eri puolilla Suomea, ja sitten oli yksi kamera oli jopa Pohjoisella Jäämerellä. Ja osa näistä kameroista oli liikuteltavia, osa oli paikalle asennettuja, ja liikuteltavista kameroista, niin moni varmaan muistaa tuon Laihian Karin muu kamerayksikön, joka oli lyhenne sanoista Mostly Unidentified Unit. Tämä Karin kamerayksikköhän oli kuvaamassa sitten monissa eri paikoissa. Mutta ehkä kuitenkin tämä projekti niin kuin sydämenä oli kuitenkin tämä Ulvilan tähtitornilla sijaitseva kamera, joita itse asiassa sielläkin oli parhaimmillaan kaksi kameraa, mutta suurimmaksi osaksi löytyi yksi kamera, joka tosiaan kuvasi tuonne Porin kaupungin suuntaan. Ja se Ulvilahan sijaitsee tosiaan Porista silleen noin 8 kilometriä tuonne niin kuin Kaakon suuntaan. Tuosta paikasta, missä tuo meidän torni sijaitsee, niin se Porin taajama on siellä kaupunkialueen siellä aika lailla pohjoisluoteen suunnalla. Siihen suuntaan kamera silloin kuvasi, ja sitten tästä karhukamerasta tosiaan tehtiin näitä timelapse-videoita, joista sitten moni on varmasti niitä nähnyt, kun Laihian Kari on niitä aikanaan esitellyt. Ja tässä ensimmäisessä projektissa kertyi kaikkia miljoonia kuvia ja valtava määrä timelapse-videoita. Ja siinä keskeisiä henkilöitä oli tässä projektissa erityisesti Laihian Kari ja Mikko Viitapohja oli tällaisia keskeisiä henkilöitä silloin. No joo, tämä ensimmäinen karhukameraprojekti tuli suurin piirtein tiensä päähän tuossa 2015 paikkeilla. Sen jälkeen meni noin 5 vuotta niin, että karhukameran rintamalle ei oikeastaan tapahtunut mitään. Mutta sitten meidän karhuvartijoiden uudet aktiivit, jotka pitkälti nykyään vastaa yhdistyksen pyörittämisestä ja toiminnasta, niin ruvettiin sitten tällä uudella aktiiviporukalla miettimään uudenlaista karhukameraa, ja tämä idea lähti sitten kehittymään silleen, että tuossa vuoden 2020 paikkeilla rupesi tämä idea sitten niin kuin menemään ideasta toteutuksen asteelle. Ja tosiaan ajatuksena oli, että toteutetaan sellainen karhukameraprojekti, joka on päivitetty 2020-luvulle. Ja tämä uusi karhukameraprojekti kulkee nimellä Karhukamera 2.0. Ja tässä uudessa projektissa on aktiivisina mukana ollut ja on edelleen Puistovaaran Vesa, Tomi Kurri, Petri Asikainen ja Jarkko Suominen. Ja olen minäkin siinä nyt jollain tavalla sitten myös mukana. No niin, sitten katsotaan vähän tätä nykyisen karhukameran laitteistoa. Meillä on tässä karhukamera
projektissa kamerana on tällainen ZVO ASI 120MC-S CMOS-kamera, ja se on värikamera. Joskin ihan projektin alussa oli kyllä mustavalkokamera, mutta se päätettiin sitten kuitenkin vaihtaa värikameraan. Ja se mustavalkokamera meillä on olemassa, ja me voidaan sitä käyttää muun muassa planeettakuvauksiin tai mihin nyt sitä ikinä keksiikään sitten käyttää. Ja meillä on tässä kamerassa on tuollainen 1,55 mm polttovälillä varustettu tällainen D-Control laajakulmalinssi, joka tuottaa käytännössä tämmöisen koko taivaan kuva-alan. Ainoastaan meillä kuva-alaa rajoittaa tornin kupoli, joka blokkaa pienen alan tuolta läntisestä horisontista, mutta muuten meillä on aivan esteetön näkymä tuonne taivaalle joka suuntaan. Ja tätä kameraohjausta varten me käytetään tämmöistä Thomas Chacuinin kehittämää All Sky-ohjelmaa, joka pyörii sitten Raspberry-tietokoneessa, eli se on Raspberry 4 Model B-tietokone, tällainen pieni minikokoinen tietokone, jolla on varmasti monille harrastajille tuttuja. Ja tämä kamera on asetettu tällaiseen Tomi Kurrin 3D-tulostamaan koteloon, joka on tosiaan ihan tällainen niin kuin itse tehty, että ei olla kaupasta ostettu sitä. Kaikki muu kyllä on aika lailla kaupasta ostettua. Ja tämä kamera on sijoitettu tämmöiselle jalustalle, jota alun perin on käytetty tässä ensimmäisessä karhukameraprojektissa. Ja se on suojattu tämmöisellä muovisella suojakupolilla. Ja kosteuden torjuntaa varten siellä on myöskin lämpövastus, joka on aika hyvin onnistunut pitämään huurteet poissa. No niin, katsotaan sitten vähän tätä operatiivista kuvaustoimintaa, eli miten tämä homma toimii. Eli tämä kamera ottaa kuvia keskimäärin suurin piirtein 2-4 kertaa minuutissa. Vähän vaihtelee se, että kuinka monta kuvaa se tulee. Suurin piirtein tuossa haarukassa mennään. Ja nämä kuvat tallentuu Raspberryn muistikortille. Ja sitten tämä reaaliaikaisesti päivittyvä kuva on nähtävissä tuolla karhuvartijoiden nettisivuilla tuolla karhukamera-osiossa, joka löytyy sieltä meidän nettisivulta. Ja sen nettisivulle päivittyy automaattisesti myöskin joka yöltä tällainen niin sanottu geogrammi, joka on tällainen eräänlainen pilvisyysdiagrammi, tähtivirukuva ja timelapse-video siltä yöltä. Ja sitten nämä kuvat tallentuu kuluvan vuorokauden ja 6 edellisen vuorokauden ajalta Raspberryn muistiin, mutta tätä vanhempaa aineistoa me ei tällä hetkellä systemaattisesti säilytetä, ja siinä on just haasteena tuo muisti, että kuinka paljon tuota dataa sitten kertyy ja kuinka paljon pystytään siellä muistissa sitä kuvaa säilyttämään. No nämä meidän aktiivit, jotka osallistuu tähän projektiin, nyt käydään läpi noita jokaiselta yöltä noita videoita ja kuvia läpi ja sitten julkaistaan niitä taivaanvahdissa. Ja kaikenlaista mielenkiintoista onkin sieltä jo sitten saaliksi saatu, eli tosiaan tulipalloja, revontulia, haloja, satelliitteja ja kaikenlaista muuta mielenkiintoista. Ja toi kamera on hirveän kätevä sillä, että sitä pystyy tarkistamaan valitsemaan säätilan. Voi katsoa, että kannattaako lähteä tornille havaitsemaan tai jonnekin muualle, että onko selkeätä vai uhkaako pilvet tai onko peräti pilvistä. Ja sitten voi katsoa myös sen, että onko revontulia näkyvissä ja mitä tahansa muuta mielenkiintoista. Että kyllä se ainakin itsellä on mennyt sillä, että hyödyntää just sillä, että katsoo valitsevan säätilan ja sen, että tulee kytätty vähän niin kuin reaaliaikaisesti taivasta sitten. Ja tähän karhukameran vahtaamiseen voi sitten yhdistää myöskin sääsatelliittikuvien tarkkailuun. Silleen saa aika hyvän yleiskuvan säästä, että kun katsoo sen karhukameran kuvan ja sitten katsoo sääsatelliittikuvia, niin näkee sen, että onko joku pilvirintama tulossa ja se näkee siitä reaaliaikaisesti, miten pilvet siellä taivaalla liikkuu ja onko vaikka revontulia, että jos revontuliennusteen mukaan on mahdollisuudet revontulia olemassa, niin voi katsoa, no onko niitä siellä. Ja tämä on tosiaan tällaista automatisoitua havaitsemista, että havaitsija itse voi nukkua yönsä rauhassa ja tietää, että kamera kyllä tallentaa revontulet ja muut ilmiöt, jos niitä sellaisia siellä taivaalla näkyy.
me tullaan jatkossa kehittämään tätä projektia edelleen sille, että me halutaan automatisoida tätä totta kai. Sitten me halutaan ilman muuta kehittää jonkinlainen pitkäaikainen arkistointiratkaisu tälle aineistolle. Yksi ideahan on tietysti se, että on sanotaan muutaman terän ulkoinen kovalevy, kun laitetaan Raspberryn kiinni ja sitten se alkaa tallentaa niitä sinne, mutta sitten no niitä täytyisi tietyn väliä jo aina käydä vaihtamassa, että jos meinaa tulla levytila täyteen, niin muistitila täyteen, niin sitä täytyy käydä vaihtamassa. Ja sitten me joudutaan arkistoimaan näitä ulkoisia kovalevyjä. Tämä aineisto, mitä tästä kertyy, niin se on aika mittava. No joo, sitten katsotaan pikkusen vähän tuota laitteistoa, että miltä tämä näyttää tämä meidän laitteisto. Kamera näkyy tuossa ja tuossa on myöskin se laajakulman linssi. Se kamera on nyt istutettuna tässä siihen Tomi Kurrin 3D-tulostamaan kehikkoon, jossa se sitten kamera on. Ja siinä on se kamera, siinä on se jalusta, missä se on asennettuna sen tornin katolle. Siellä on se kehikko ja kupoli siinä. Tuossa se on sitten siellä operaatiovalmiudessa siellä, tai ainakin menossa kohti sitä tuonne tornin katolle. Eli tosiaan tuo Ulvelan tähtitorni sijaitsee tuolla Ulvelan vesitornin huipulla, ja tuossa ollaan nyt siinä vesitornin katolla. Ja tuostahan saisi itse asiassa periaatteessa taivaanvahtinkin maanvarjohavaintokuvan. Vesa, jos olet kuulolla, niin vinkkinä tuostahan saisi vaikka taivaanvahtiin havainnon. Joo, eli siinä tosiaan kamera on menossa sinne havaintovalmiuteen tuonne tornin katolle. Ja se on tosiaan sijoitettu sinne siten, että pieni kaistale läntisestä horisontista jää pois, mutta muuten koko taivas tallentuu kuva-alaan. No siinä on sitten toi meidän tornin kerhotilan puolelta sitten kuva tietokoneohjaussetupista, eli siellä on tuolla on se Raspberry, joka tätä pyörittää, tietysti näppäimistöhiirinäyttö, tuommoinen systeemi, kamera on tässä vaiheessa vielä tuossa sisätilassa testausvaiheessa. No joo, sellaista on tuo laitteistopuoli. Katsotaan sitten vähän, että no mitä me ollaan nyt saatu sitten tallennettua tähän mennessä. Eli kun projekti on pyörinyt viime vuoden lopusta alkaen, siitä projektin alusta tuohon maaliskuun alkuun se kuvien tallentaminen ja havaintojen tallentaminen siitä aineistosta oli vähän satunnaista. Niitä joitakin mielenkiintoisia juttuja tallennettiin, mutta sitten mä tulin tähän mukaan aktiivisesti tähän havaintojen läpikäymiseen ja tallentamiseen maaliskuun, ihan tässä maaliskuun alussa tänä vuonna, ja mä olen nyt sitten ruvennut näitä aika systemaattisesti käymään joka yö läpi, ja mulla on tavoitteena, että mä käyn joka yö havainnot läpi, katon sen video ja kuvat, että onko siellä jotain mielenkiintoista, ja jos on, niin sitten tallennan ne ja laitan tuonne taivaanvahtiin havainnot. Maaliskuussa esimerkiksi, tämän vuoden maaliskuu, eli viime kuukausi, joka tässä hetki sitten päättyi, nyt olemme huhtikuun puolella, maaliskuussa 2021, mitä meillä on jäänyt saaliksi? No, revontulia kaikkiaan 9 kertaa, haloilmiöitä 3 kertaa, ne on ollut yötaivaan haloja, tulipalloja 2 kertaa. Ja tosiaan toihan on nyt ollut sille, että maaliskuun aikana tämä on ollut sille, että se kuvat tulee jatkuvasti reaaliaikaisesti läpi vuorokauden, mutta ainoastaan öistä ollaan kuvattu, tai sillä tavalla, että yökuvat ja videot on tallennettu tuonne Raspberryn muistiin, ja päiväkuvia ja päiväajalta videota ei ole tallennettu. Nyt ruvettiin tekemään sillä tavalla, että kun tässä yöt lyhenee, niin se öistä kertyvä materiaali on niin kuin vähäisempää tai pienempi määrästä materiaalia, niin nyt sitten on mahdollista päivämateriaalikin sitten tallentaa, eli nyt tulee timelapse-videot myöskin päiväajalta. Ja se, että saataisiin koko vuorokauden ajan tämä aineisto tallennettua, niin uskon, että se mahdollistuu sitten, kun saadaan tuo pitkäaikainen arkistointiratkaisu hankittua. No joo, tuossa jotain kuvia. Siinä on karhukameran ensivalo, eli tässä ollaan marraskuun alussa viime vuonna 2020. Siinä oli vielä mustavalkokamera tässä vaiheessa, mutta se sitten pian päätettiin vaihtaa värikameraksi. No, tosiaan katsotaan, mitä on nyt saatu saaliksi. Eli kun maaliskuussa, tämän vuoden maaliskuussa, mä rupesin aktiivisemmin tähän osallistumaan
tähän havaintojen läpikäyntiin ja tallentamiseen, niin tässä nyt on niitä maaliskuun ajalta 21, eli tämän vuoden maaliskuussa puhutaan. No siinä on haloilmiötä tietysti muutama, nämä yötaivaan haloja, koska päivätaivaan materiaali ei tallennu, tai maaliskuussa päiväajan materiaali ei tallentunut tuonne, niin tämä yömateriaali on tallentunut, sen takia tässä nyt sitten vaan näistä yötaivaan ilmiöistä, eli siinä on sen haloilmiötä on tosiaan tallentunut. Aika näyttävä 22 asteen rengas kuun ympärillä. Kaksi kertaa on sellainen näkynyt. Keinovalopilareita. Tämä oli ihan mielenkiintoinen. Tuolla näkyy tuon Harjavalla ja Nakkilan valot. On aiheuttanut keinovalopilareita tuonne alapilvistä satanut jonkinlaisia kiteitä, joista sitten on muodostunut keinovalopilariryppäitä tuonne noin noiden taajamien valojen yläpuolelle. Eli täällä on Nakkila Harjavalta suunnilleen tuolla ja Pori on tuolla. Tästä nähdään toi läntinen horisontti täällä on silleen, että se tosiaan ei näy. Mutta muuten koko taivas kyllä näkyy. No revontulia. Peräti 9 kertaa maaliskuussa. Muutamia ihan suht näyttäviäkin. Et maaliskuu oli revontulten kannalta hyvää aikaa. No tulipalloja. Tuossa on itse asiassa meidän ensimmäinen tulipallokuva viime vuoden joulukuun alkupuolelta, tuommoinen yksi tulipallo sieltä, joka oli meidän ensimmäinen tulipallo. Tähtivierukuvia, osa oli aika näyttäviäkin, niin kuin tämmöinenkin. Tämä on tosiaan tuon automaattisesti generoima tähtivierukuva. Näitä geogrammeja, eli tässä on tosiaan yön pilvisyysdiagrammeja. Tuosta nähdään kätevästi se, että miten on ollut näitä selkeitä, mikä on ollut niin kuin havaintokeli ja pilvisyystilanne yön osalta. Eli tässä nyt maaliskuulta oli tosiaan vain yöajasta generoitu nämä geogrammit, eli nähtiin öiden tämä havaintokelitilanne. Tuosta nähdään, että suurin piirtein tuossa niin kuin 2 ja 5 välillä on ollut tuommoinen niin kuin 3 tunnin selkeä jakso. Yö oli pilvinen, mutta sitten aamuyöstä oli tämmöinen 3 tunnin selkeä jakso. Tässä on 2.–3.4. on tämmöinen geogrammi, eli tästä nähdään hirveän kätevästi tuo yön havaintokeli, eli näistähän voisi periaatteessa ruveta noita kelikalenterihavaintojakin tekemään, että näistä nähdään yön pilvitilanne ja miksei päivänkin, että nyt me kesällä kuvataan noita ja jatkossa toivottavasti kuvataan tuota päivää aineistoakin tallennetaan, niin saadaan sitten se päivän kelihavainto myös sieltä. Mutta eli kelihavainnot on yksi mahdollisuus, mihin tätä voidaan hyödyntää. Ja sitä kautta saadaan tilastoa havaintokelistä pitkällä aikavälillä. No sitten meillä on tämä uusin video. Yes, eli mennään tuonne. No niin, tässä on karhuvartijoiden nettisivuilta tämä meidän karhukameranäkymä. Eli täällä on, tänne tulee tämä reaaliaikaisesti päivittyvä taivaskuva. Tuohon generoituu tähtiviirukuva, joka nyt on itse asiassa viime yön osalta aika suttua. Tuo ei nyt ole kovin nätti kuva tällä hetkellä. Sitten tänne tulee timelapse-video päättyneen yön tai vuorokauden osalta. Geogrammi. Tähän näyttää nyt itse asiassa tuon päättyneen, se näyttää tuosta. Tuossa on niin kuin nyt aamuyöllä 5 aikaan tuossa ja tuolla on hetkinen, miten sitä nyt menee. Tuolla on 23. Tuossa on tuo vuorokausi vaihtuu tuossa. Eli tuosta nyt nähdään esimerkiksi viime yön osalta tuo geogrammi, että siellä on aamuyöllä ollut tuollainen selkeä jakso noin 2 tuntia, mutta muuten on ollut pilvinen yö. Joo, se on tosiaan sellainen. Sitten tuosta voi ottaa tuon reaaliaikaisesti päivittyvän taivaskuvan, eli se on tuossa noin, että toi on mulla usein selaimessa auki, mä kattelen tota. Nyt nähdään, että Ulvilan taivas on suurin piirtein puolipilvinen. Tota tulee seurattua. Tässä on tämä meidän ylläpitonäkymä, mihin päivittyy nämä kuvat. Tässä on niin kuin
kuluva vuorokausi. Ja sitten on nämä, mitkä tänne nyt tällä hetkellä arkistoituu. Että vanhimmat on tällä hetkellä tuo, tuossa on toi 5/6 on nyt, että sitä vanhempia ei tällä hetkellä ole tuolla, että ne on tosiaan ne on nyt tallentaa tämän kuluvan vuorokauden ja 1, 2, 3, 4, 5, joo, kuluvan vuorokausi on 5 edellistä, joo kyllä. Eli tällä tavalla se on tällä hetkellä järjestetty. Ja joo, katsotaan tuosta toi uusin timelapse-video itse asiassa. Siellä on ollut jotain teknisiä häiriöitä, mutta aika kivasti muuten nähdään. Viime yönä on satanut tästä, tosiaan saatun säähavainnon, ja räntääkin on tullut. Tämä on itse asiassa päivä, joo, nyt ollaan, tämä tallentaa nyt päivän, toi on toi eilinen päivä itse asiassa. Joo, eilisestä päivästä puhutaan nyt, siellä kävi, hämähäkkikin kävi näyttäytymässä. Ja nyt tullaan iltaan, edelleen koko päivän oli aika sateinen päivä. No niin, nyt tullaan yöhön. Joo, siellä hämähäkki on käynyt siellä tätä. Joo, eli hetken selkeätä ja sitten päivävalkoinen. Noin. No suurin piirtein tuommoista tavaraa sieltä saadaan sitten ulos, eli siinä oli edellinen päivä ja viime yö oli tuossa. Täytyy tosiaan edelleen kehittää, mutta tämä on, niin kuin sanotaan, että work in progress, eli tämä jatkuu edelleen tämä kehittäminen. Mutta joo, tuon voi sitten yhdistää vaikka sääsatelliittikuvien tarkkailuun, ja mulla on siellä aineessa auki tämä sääsatelliittikuva ja tämä meidän taivaskuva, niin siitä kiva sitten seurata havaintokeliä ja säätilaa ylipäätään. Joo, tosiaan kaikenlaisia luontohavaintojakin on tullut tehtyä. Hämähäkki on käynyt siellä muutamankin kerran. Ja joo, tässä on linkkejä Karhuvartijoiden kotisivuille, Karhukamera, Ulvilan tornin Facebook-sivut. Karhukameran viimeisin kuva löytyy tuolta. Ja tähän projektiin käytetty kamera tuolla ja laajakulmalinssi, Raspberryn kotisivut ja sitten kuvaussoftan kotisivut siinä. No joo, siinä oikeastaan olikin tämä paketti Karhukamerasta ja kiitän mielenkiinnosta ja mä laitan tuosta tuon jaon nytte pois. Jotain kysymyksiä, kommentteja? Joo, täällä on chatissa muutama asiaan liittyvä kysymys. Miettisä Ville kysyy, että käytettekö te tulipallojen tunnistamiseen jotain automatiikkaa? Jotenkin mä ymmärsin, että toi on ihan manuaalista työtä tällä hetkellä. Joo, tällä hetkellä toi on ihan täysin manuaalista, mutta me tullaan sitä kehittämään silleen, että pyritään jonkinlaista automatiikkaa siihen kyllä löytämään. Että vielä tällä hetkellä mennään aika manuaalisesti. Joo, sitten tuossa on ollut vähän pohdintaa siitä, että kestääkö toi kamera auringonpaistetta, joku kommentti taisi olla siihen, että mietti se Ville. Joo. Ilmeisesti nämä laajakulmaset ja pieniaukkoiset objektiivit ei hirveästi käräyttäisi kennoa, mutta onko teillä mitään, oletteko te tutkinut tuota asiaa? Toi on itse asiassa sellainen juttu, että ei ole tosiaan kyllä itse asiassa tullut tosiaan tollainen vastaan, että toi itse asiassa pitäisikin kyllä selvittää, mutta mulla on sellainen käsitys, että toi kamera, mitä me käytetään, sitä ilmeisesti jonkun verran käytetään kyllä tämän tyyppisiä tarkoituksiin, mutta toi on ilman muuta yksi asia, mikä pitää kyllä selvittää pitkällä aikavälillä. Joo, ja sitten oli tuossa, Ransu kysyi noista valotusajoista yötaivalla. Mä olin itse kattovina, niissä oli jonkunlainen tieto niissä mun mielestä niistä kuvista. Se näytti olevan jotain 15-30 sekuntia.
Joo. Kimäri vaihtelee vähän, niin kuin, että onko se valossa taivas, pilvet on valasto. Tai... Joo. Joo, sehän aika lailla, no automaattivalotuksellahan se menee, että tota, ja aika hyvin se on mun mielestä kyllä se automatiikka on, on sen osannut hoitaa, että jossain siinä haarukassa se pyörii tuo, ainakin yötaivaan osalta nuo, nuo valotusajat, että automatiikkahan sen siinä hoitaa. Selvä, ihan hyvä. Tuolla chatissa on muutamia kommentteja noista geogrammeista ja muusta, mutta niissä ei varsinaisia kysymyksiä. Nyt ollaan tuossa, niin tota, olisiko nyt sitten kahvitauon paikka? Sopiiko seuraaville, että ei aloiteta ihan, vaan 5 minuuttia lisää siihen?